Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Me meinataan ottaa teidät nyt siis ihan kokonaan mukaan tähän meidän pakuprojektiin. Ja ihan ensimmäisenä vaiheena tämmöisessä projektissa on auton osto. Kun haluaa itse rakentaa pakettiautosta matkailuauton ja muutoskatsastaa sen matkailuautoksi, sen täytyy täyttää ajoneuvolain ja autoverolain mukaiset säädökset, jotka selviää Trafin ohjeistuksista. Isompia rajoittavia tekijöitä siellä on se, että auton sisäkorkeus pitää olla 1,9 metriä alueella, jonka leveys on vähintään 0,4 metriä ja pituus vähintään 40% asunto-osan pituudesta. Sitten sen lisäksi tästä majoitustilasta tulee löytyä tukevasti kiinni olevina tiettyjä varusteita, vähintään 2 istuinta ja pöytä, joka voi olla helposti poistettavissa, makuupaikkoja, jotka voidaan myös muuntaa istuimista, keittomahdollisuus ja säilytystiloja. Sänkyjen vähimmäismitta on 60 senttiä kertaa 180 senttiä ja vuoteen yläpuolelle pitää jäädä patjan päältä mitattuna 50 senttimetriä ja sähkölaitteille on myös omat säädökset. Ja tosiaan me haluttiin iso ja pitkä pakettiauto ja varten otettavia vaihtoehtoja oli Mercedes-Benz Sprinteri, Volkswagen Crafter, sitten Ford Transit ja Iveco Daily. Et ne 4 oli tosiaan semmosia potentiaalisia vaihtoehtoja meille. Ja me tutkittiin eri vaihtoehtoja ja me päädyttiin Volkswagen Crafter ja Ford Transitin välillä. Ja sitten me haluttiin tosiaan käytetty, koska ei se meitä haitannut, että sillä oli vähän ajettu. Eli se oli niin kuin 2012 vuoden mallista eteenpäin ja sitten alle 100 000 ajettu. Tutkittiin niitä mitä vaihtoehtoja saatavilla, niin Ford Transitilla on L4 H3 ja sitten Crafterilla on LVD eli Long Wheelbase. Siitä olisi ollut myös saatavilla extra versio, mutta sitä ei saa ajaa B-kortilla, eli sitä ei voi ottaa. Ja se auton korimalli piti olla ehdottomasti umpimalli, koska me haluttu siihen ikkunoita, että me tehdään jälkikäteen ne ikkunat siihen. Ja me käytiin just noita 2 edellä mainittua autoa just koeajamassa ja niitä ei tosin hirveästi edes ollut. Ja jos niitä oli, niin ne oli todella huonossa kunnossa. Ja sitten sen huomasi tosiaan just ajaessa, että siellä oli niin paljon kytkin ongelmia ja sitten vaihelaatikko oli todella outoja. Ja osa oli niin rikki, että niitä ei päässyt edes koeajamaan. Mutta silti ne oli hintapyynniltänsä ihan meidän budjetin yläpäässä. Et meidän budjetti oli 30 000 euroa ja mielellään toivottiin, että siitä jäisi myös sit rakentamisen rahat. Toki olisi ollut mahdollista hankkia halvemmalla persoonallisemmankin näköisiä vanhempia pakuja, mutta me haluttiin auto, joka kestää monta vuotta pitkiäkin ajoja ja mieluusti ilman suurempia ongelmia, kun meillä ei ole hirveästi itsellämme mekaanikon taitoja. Korjauskulutkin sitten taas saattaa nostaa myöhemmin sen vanhemman ja ostohetkellä halvemman auton hintaa. Me haluttiin, että auto myös näyttäisi ulkopuolelta vaan ihan peruspakulta, ei siltä, että siellä on koti sisällä, ja siksi etittiin just umpimallia. Sisäpuolella asuinosan mitat oli oikeastaan suht samat Transitissa sekä Crafterissa. Crafterin tavaratila on aavistuksen pidempi. Vähän leveämpää tavaratilaa halutessa olisi pitänyt siirtyä sitten erimerkkisiin autoihin, mutta me rajattiin meidän vaihtoehdot näihin 4. Me ollaan nyt siis käyty koeajamassa Volkswagen Craftereita ja Ford Transitteja ja nyt ollaan tehty vielä taas 1 kierros. Tää Ford tuntuu meidän mielestä paljon paremmalta ajaa. Nyt myös tuntuu, että me ollaan tähän kallistumassa. Ja sitten meillä oli tosiaan 1 vaihtoehto, joka ostetaan ulkomailta se auto. Et siellä ne hinnat on niinku paljon vähemmän ja myös paljon paremmassa kunnossa autot. Niin me käytiin sitten tutkia sitä ulkomailta auton tuontia. Me luettiin sitten netistä paljon muiden kokemuksia ja käytiin tutkia autotarjontaa mobile.destä ja Autoscout-sivulta. Me päädyttiin lopulta sit siihen, että meidän auto tulee olemaan Ford Transit, koska meidän mielestä se ajotuntuma tuntui paljon paremmalta kuin muissa merkeissä. Ja tietyn vuosimalliset Crafterit esimerkiksi vie kuulemma hirveästi öljyä.
Me löydettiinkin sit Saksasta muutamia sopivia vaihtoehtoja. Ja koska meillä ei ole kokemusta auton tuonnista ulkomailta eikä saksan kielen taitoa, niin me päädyttiin sit olemaan yhteydessä muutamaan välittäjään. Välittäjä kävi kattoo sit sitä meidän valitsemaa autoa ja lopulta me sit ostettiin se. Ja se maksu suoritettiin suoraan sinne autoliikkeen tilille. Moi. Moi! Pääsitkö koe ajaa sitä autoa? No miltä se tuntuu ajaa? Okei, no toi kuulostaa ihan hyvältä, niin että me voidaan ostaa sen. Me nyt päätettiin siis ostaa toi auto ja saatiin siihen nyt yöllä sitten maksuohjeet ja nyt tänään tulosteltiin noi paperit ja allekirjoitettiin ja maksettiin sitten se summa sinne autoliikkeen tilille. Se oli semmoinen SEPA-maksu, niin sen pitäisi nyt sitten huomenna näkyä ja nyt me ollaan sitten auton omistajia. Niin nyt meitä kutkuttaa aika paljon ja me haluttaisiin tietenkin heti se auto Suomeen. Me pohdittiin paljon, että haetaanko me itse se auto sieltä Saksasta vai käytetäänkö me kuriiria. Mutta sitten lopulta meidän muuttokiireiden alla se osoittautui itse asiassa edullisemmaksi ja järkevämmäksi käyttää kuriiria kuin lähteä sitten kahdestaan Saksaan, jolloin ne matkakustannukset olisi sitten noussut jo. Kun paku oli valmis luovutettavaksi ja se välittäjä oli hoitanut rekisteröinnin, niin sitten se kuriiri pääsi matkaan. Sitten me saatiin viestiä, että auto on päässyt satamaan ja pian laivan kyytiin ja sitten me odoteltiinkin, että milloin se saapuu Suomeen. Me tehtiin Verohallinnolle ilmoitus ajoneuvon väliaikaisesta verottomasta käytöstä, jolla me saatiin sitten ajaa se Helsingistä kotiin. Ja sitten me yhtenä aikaisena aamuna lähdettiin junalla Helsinkiin ja käytiin hakemassa meidän auto. Seuraavana Latti. Tänään on siis lauantai ja me herättiin joskus 5:30 ja ollaan nyt junalla matkalla kohti Helsinkiä hakemaan meidän autoa. Se saapuu nyt 9 satamaan, niin kohta me nähdään Pepe. Pepe on siis Ford Transit, vuosimalliltaan 2016 ja silloin on ajettu vähän alle 100 000 kilometriä. Se on manuaali, kun pisintä Transit-mallia ei saa edes automaattina. Nyt me ollaan nyt ajettu Helsingistä tänne ja auto tuntui mun mielestä ainakin tosi hyvältä ja sitä oli kiva ajaa ja paljon parempi mitä ollaan niitä Suomessa ajettu niitä pakuja. Samaa mieltä miekin olin ja tää tuntui kytki ja kaikki tosi hyvältä ja hytti on tosi siistiä. Kaikki oli aika lailla niin kuin pitikin. Jotain pieniä naarmuja tässä autossa on, mutta ei ne meitä haittaa ja sitten jotain pientä ongelmaa tuossa bensaluukussa oli, mutta eikä se selviä. Niin se kuriirikin sanoi, että se tuntui jotenkin oudolta, niin pitää nyt selvittää se. Mutta me päästiin nyt hyvin testailemaan tuossa niinku kaupunkiajoa ja isoa tietä ja muuta, niin kaikki meni kyllä hyvin. Mutta meitä jännitti molempia, oli ihana vihdoin saada auto kotiin ja päästä nyt aloittamaan tämä projekti. Ja me ei siis oteta tätä autoa siis vielä käyttöön Suomessa. Me rakennetaan ekana tää valmiiksi ja sen jälkeen vasta tehdään rekisteröintikatsastus matkailuautoksi. Siinä samassa tulee jättää sit käyttöönottoilmoitus ja autoveroilmoitus Verohallinnolle. Ja vielä tämän hetken autoverolain mukaan matkailuautot on autoverovapaita, joten me säästytään sen autoveron maksamiselta. Tähän on tulossa kuitenkin lähiaikoin muutoksia, joten jos katsot tätä videota vasta jälkikäteen, niin tarkista, miten asia on nykyisin. Mutta tässä meidän tapauksessa auton tuominen Saksasta oli tosi kannattavaa, että se säästi meidän budjetissa tosi paljon rahaa. Ja sitten löydettiin paljon parempi kuntoinen auto, nopeammin ja noin 10 000 halvemmalla. Ja sitten kun netistä katsoo niitä eri vaihtoehtoja autoihin liittyen, niin kannattaa katsoa, että ottaa sen ilmastoinnin sekä vakionopeuden säätimen, koska ne ei ole välttämättä siinä autossa. Et niissä kannattaa olla tarkkana. Ja jos on tosiaan aikaa ja ehtii, niin auton tuominen Saksasta onnistuu varmasti myös ilman välittäjää. Esim. Merkkiliikkeen kautta onnistuu varmasti tosi helposti. Me ollaan tosi tyytyväisiä, että päätettiin tuoda auto Saksasta ja heti eka vaihtoehto oli just meille se oikea. Niin tässä on meidän Ford Pepe. Seuraavassa jaksossa päästään tulevien pohjaratkaisuiden pariin. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.